Ilves-Soto Emil opinnäytetyö 3D-mallinnusta nettisivuille TriJS avulla osa 3. Eli viimeksi meillä oli toimiva database-yhteys ja saatiin sieltä tietoa ylös ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että me saadaan napilla kutsuttua databaseista omia 3D-malleja, mitä meillä on tallennettuna ja niitä voidaan sitten liikutella ja pyöritellä ja zoomailla tässä näytöllä haluamallamme tavalla. Eli tässä on tämän jälkeen enää siistimistä ja nätiksi laittamista ja sitten se olisikin aika lailla valmis. Katsotaan sitten database nopeasti, mitä se on muuttunut. Eli se on nykyään Models, sieltä löytyy ID, Filename ja polku 3D-malliin. Sitten käydään vähän läpi koodia, mitä on muuttunut. Eli routessa siellä haetaan vielä, jos IDtä ei löydy, niin haetaan kaikki. Eli silloin kun täällä ei anneta napilla IDtä, niin se hakee kaikki tiedot. Ja tästä tulee napeille sitten ne nimet ja IDt, mitkä nappi välittää sitten eteenpäin. Ja sitten täällä haetaan IDn avulla. Kun ID löytyy, niin haetaan IDn avulla. IDn mukaan. Sitten katsotaan nappi. Eli siinä määritetään mallit ja sieltä löytyy ID ja Filename. Sitten määritellään onModel Select, joka odottaa propsina IDtä. Ja sitten määritellään Model Buttons, joka odottaa onModel Selectia propsina sinne. Ja se sitten jätetään tyhjäksi tuossa, että siihen tulee databaseista sitten tieto. Ja sitten se on fetchi, joka hakee sen ID ja Filenomen napille. Ja sitten siinä määritellään napin ulkonäköä ja sitten on-klikki tietenkin on siinä, että se laittaa sen Model IDn eteenpäin. Sitten käydään tämä skene läpi. Eli siellä nyt haetaan se nappi skenelle. Eli mitäs uutta tässä nyt on? Eli siinä se tuupataan TriJS niin kuin aiemmin ja valot on muuttunut. Eli nyt on Directional Light, joka seuraa kameraa, eli valo lisätään kameran lapseksi siihen. Tietenkin Load Model on muuttunut, eli se ladataan nyt IDn perusteella. IDn tämä saa tietenkin sieltä napilta. Ja sitten siinä poistetaan vanha malli, että siihen ei jää kahta päälle. Ja sitten renderöijään skene uudestaan. Onkohan tässä muuta uutta? Ei oikeastaan. Ei, mutta tuossa sitten nappi lisätään siihen näytölle 3D-mallien seuraksi. Ja pakeilla ei ole oikeastaan mitään uutta. Ja siinäpä se oli lyhykäisyydessään. Seuraavalla videolla sitten pitäisi näkyä valmiimpi lopputulos. Seuraava video.